Tässä se on upous mumbokastik. Mumbo on siis melkein etikaton hedelmäinen siipikastike. Joten jos olet suuri perinteisen siipikastikkeen ystävä, niin tämä ei ole välttämättä sinua varten, mutta toisaalta saatathan se rakastua tähän. Tämä on kyllä tosi jännä siinä mielessä, että tässä on tosi iso ero maussa, riippuen siitä ottaako kastikkeen siipien kanssa vai erikseen. Sitähän me ei tiedä, tuleeko tästä pysyvä kastike meidän ravintoloille, tai päätyykö tämä koskaan kauppojen hyllylle, joten antakaa rohkeasti palautetta.